Hyvää päivää ja heti täytyy sanoa, että eilen niin Suomi pisti USA:n niin sanotusti nollas, niin sen kunnias laitetaan niin ilmoiset toimituskulut sunnuntaihin asti kaikkiin tiloihin. Ja koodilla pottukoir. Sinne kampanjakoodikenttä, kun kirjoittaa pottukoira, niin sillä tullaan ilmaiset toimituskulut. Ja 35 euroa on se raja, että aina se on tilaa sen verran, niin silloin saa ne ilmaiset toimituskulut. Tässä on tullut sitten Patagonialta tämmöisiä uusia vaatteita ja takkeja. Tämä on tämmöinen ohut, mutta tässä takissa on jännä pinta. Elikkä jos näet, että tuossa laitetaan vettä nyt tuohon. Miettikö mitä tapahtuu? Näettekö mitä tapahtuu? Tää sokkipas. Vesi lähti ja se on täysin kuiva. Tässä tämä on, se ei ime vettä, että siihen voi jään tipumilla, niin vesi vaan noin kuule pyörii tuossa ja sinne se valluu pois sitten ja eikä kastu tämä pinta, että tämmöistä takkia se on naisen miehille löytyy eri värejä ja se on hengittävä ja tuulenpitävä vielä. Mutta ei mikään ole niin kuin hirmu paksu, että silti, että se on mukavan tuntunen pieleen. Ja materiaali on tuosta mukavan tuntusta. Sitten Patagonilta hupparia tullut tuon näköistä uutta T-paitoja. Eat, sleep, fish. Loopilta on tullut kanssa paitoja, T-paitoja ja eri värisiä löytyy ja noita takkeja löytyy kanssa. Eri väriset, että minä laitan niistä linkit sinne videoon, niin voi käydä kahtelemassa. Sitten lähdetään tuon liikkeen puolelle. Katsomme, että mitä sieltä löytyy. Siellä on sitten tämmösiä perhorasioita tullut. Tässä on yksi, niin tämä on tämmönen, että siinä sopii niinku 1, 2, 4 eri paikkaa sopii paljon perhoja ja sitten on toinen samalla, niin tämä on täysin sitten vesitiivis. Vesitiivisrasia. Sinnekin mahtuu kahteen osastoon, niin perheestä löytyy pienempiä tämmösiä rasioita siitä. Sitten löytyy vielä pienempiä. Perhorasioitakin on monen kokoista ja näköistä. Ja sitten löytyy, missä se on nyt se tuote, tiellä. Niin tämmönen, tuommoinen taskukokoinen, niin tästä tullut mitta. Elikkä se on, tämä on ollut, tuossa on tuumat, mutta sentit on toisella. Niin tämä on 150 sentti asti ja sitten kun tuosta vaan painassa, missä minun peukalo on, niin se rulloo sen takaisin. Ja kätevä mitta mukana kuljettelilla on mitto, niin tosi kätevä ja mahtuu pienen tilille. Semmosia ja sitten on tiellä, niin tieltä löytyy kaikenlaista laakkua. Tuossa on niinku Orviksen musta kelalaakkua. Tuosta pyöräytetään noin. Sen näköinen. Sinne mahtuu keloja.
Sitten on tuossa Airflown kelalaakkua. Sen näköinen. Sinne mahtuu kansa keloja mielin määrin. Siinä on tosiaan sitten kahlutakit. Kahlutakkiosasto ja tuommoista puussukkata, mihinkä se on papoja laitettua. Siellä on sitten seinä, niin perhovapaat. On monenlaista perhovapaa löytyy. Tästä löytyy sitten kansan kahluuhousua niin naisille ja lapsille. Ihan lapsille omat koot ja naisille löytyy omat, että kaikille löytyy jotta, ja siinä on tosiaan sitten perhosiimat. Niitäkin on meillä se kaksi hyllyä perhosiimoja. Sitten tänne on tullut uusia, niin lissejä, vetovapoja. Vetouistelulla löytyy erilaisia vapoja ja hommia ja kaiken näköistä. Mutta ei tässä mitään. Jännitellään huomenna tuossa Suomen peliä. Katsotaan tätä, miten käy, että pistetäänkö Ruotsia niin sanotusti nekkuun vai miten käy. Mutta toivottaa, että Suomi voittaa, ja sitten jos voittaa, niin ensi viikolla laitetaan, jos Suomi voittaa maailmanmestaruuden, niin ensi viikolla laitetaan semmoiset tarjoukset, että kampanjat pystyttä pois alta. Mutta lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin täältä.